pikkasen syvempää mitä kuvittelin. Ihan kuin olisi vettä vähän. Johan tää on yhtä saatana uittamista. Reittisuunnitelma kokonaisuudessa on siinä. Se on 100% varmaa, että tällaisena se ei tule toteutumaan. Mutta on ainakin jonkunnäköinen suunnitelma, mitä sitten voi seurata ja minkä voi unohtaa. Eli ekana päivänä, tai niin kuin suunnitelmassa on päivä 0, koska se on käytännössä vähän niin kuin siirtymään. Toki on haettu mahdollisimman paljon hiekkatietä. Tallinnassa yöt. Sitten otetaan se päivä 1 sitten, eka ajopäivä on Tallinnasta Haapsaluun ja siellä yötä. Seuraavana päivänä Haapsalusta Kuressaareen, siellä yötä. Seuraava päivä kierretään tuolta Saarenmaata, käydään katsoa vähän majakkaa, vähän kallioita, kielekkeitä ja sitten taas Kuressaareen yöksi. Seuraavana päivänä lähdetään ajelemaan taas Saarenmaalta pois ja tavoitteena on päästä Pärnuun asti. Ja sitten viimeisenä ajopäivänä Pärnusta jotain teitä Tallinnaan ja sitten vielä autolla yli ja sitten todennäköisesti aika lailla suorinta reittiä. Riippuu vähän kellonajasta ja ajofiiliksistä. Mennäänkö suorinta tietä, kolmostietä vai haetaanko jotain vähän hiekkatietä. Siinä on suunnitelma. Katsotaan miten se toteutuu. Let's go! Pyörä valmis reissuun. On ne alumiinilaukutkin olemassa. Mutta tällä kertaa otetaan vähän kevyempi setti. Pelkästään ne laukut, ne alumiiniset laukut painaa joku 8-19 kiloa. Ja nyt tulee olemaan sen verran maastossa ajamista, niin ajattelin, että katsotaan miten tämmönen kompo menee. Aluksi oli tarkoitus ottaa tää takalaukku, se alumiinimeen, mutta se on kans sen 7 kiloa ja tyhjänäkin siis. Ja paino ihan täysin tuolla takana, niin kaikki pehmeät hiekat ja kaikki on vähän ankeita. Eli nyt lähdetään 21 proterssi laukuilla. Tällä puolella oli vähän siviilivaatetta, sitten on kengät ja joku takki ja mitä kaikkea sellaisia siellä sit onkaan. Tällä puolella on sitten pikkasen työkaluja, niitä on kyllä tosi vähän tällä kertaa. Jos hajoaa, niin sitten soitetaan jollekin. Sitten tietenkin droneet sun muut kaikki on myöskin tuolla ja vähän jotain välipalakeksiä ja vettä on tuolla toisella puolella ja täällä on sitten ehkä sellaista vähän varahanskaa ja mitä päiväaikana ajaessa voisi tarvita ja myöskin tääkin on aika tyhjä, mutta tästä voi sitten kun alkaa tulee lämmin, niin voi nopeasti pistää tavarat sitten tonne. Semmosella kompolla lähdetään. Tää sunnuntai-ilta kävin testilenkillä. Huomenna lähtöaika, ei nyt aamusta, mutta siinä aamupäivällä joskus, niin nyt oli hyvä käydä testaamassa, että kaikki pitäisi olla kunnossa. Hän on valmis. Lähtöpäivä. Ei muuta kuin mennään. Sitten alkoi sorat. Päivän ensimmäiset sorat, reissun ensimmäiset sorat. Ei varmasti ole viimeiset. Aurinkokin alkoi paistaa. Oli 7 astetta lähdössä ja pilvistä. Vähän vilpone. Nyt onkin näin hieno keli jo. 11,5 näyttää toi mittari. Tästä se lähtee.
Mikkolan kartan. En ole ikinä kuullut. Jaha, täällä ollaan. Ei oo mun suosikkipaikka tää Helsinki ajella. Nyt ollaan ihan navigaattori. Se vaan nyt ollaan kyllä myöskin väärällä kaistalla. Nyt on niin selkeät ohjeet aina näissä kun ajellaan, niin ei mitään käsitystä. Noniin, sitten ollaan Tallinnassa. Aamulla oli vieno toive velille, että vähän Ali Vilponen sanoin, että kun hänen vaan paljon satais, niin vähän näytti siltä, että heti kun pääsee Tallinnaan, niin tulee sadealue ja kyllähän täällä vähän tulee vettä jo. Eka yö on tossa Tallinnassa, niin vaikka tässä nyt vähän sitten kastuu, niin saapa kuitenkin vaatteet kuivaksi heti. Eikä tarvi ihan läpimäräksi kastua. Sitä ei vielä saada kunnolla. Illalla taitaa tulla kunnolla vettä, niin pieni tihkusade, niin ei se nyt haittaa. On tää näköjään, jos ei omasta ajamisesta henki lähde, niin täällä on näitä sitten. Niin ihan kivasti tää matka, kaikki kadut suljettu. Sä sitä voinut katsoa vähän aikaisemmin. Edes missä päin se hotelli. No, jos mä päästä pois täältä kaupungista. Niin ei tässä nyt haittaisi, jos olisi kiva keli, mutta ei tää sateessa nyt kauhean kauan jaksa pyöriä. Huomenta vaan. Ensimmäinen virallinen ajopäivä. Se on aamupalan aika. Tallinnasta olisi tarkoitus ajella Haapsaluun. Koitan lähteä ajoissa, tai mitä ajoissa. 9 aikaa viimeistään. Nyt mennään aamupalalla katsomaan, paljon siellä on porukkaa. Tervetuloa TS Adventuresin aamupalan nurkkaan. Tämä onkin ihan uusi osuus tässä matkasarjan videossa. Tässä osassa arvostellaan hotellin aamupalat. Meillä on muutamia kriteerejä, mä en ole vielä keksinyt niitä, mutta koitapa keksiä tuossa samalla. Arvostellaan osastoja. Meillä on 5 osastoa, jokaisesta saa joko pisteen tai sitten ei saa pistettä. Ja tulee mahdollisesti saada myöskin 1 ekstra piste.
Yksi osio on leivät ja leikkeleet ja leivänpäälliset. Toinen on tää heavy-osasto. Ei ole hedelmät ja vihannekset, vaan on heavy, eli rasvaa, eli epäterveellistä. Kolmas osasto on puuro-osasto. Onko puuro hyvää virolaista samenttisen pehmeää, suussa sulavaa kaurapuuroa vai jotain aivan muuta. Sitten on ehdottomasti juomaosasto, pääasiassa kahvi. Ja sitten on vielä yleinen viihtyvyys. Yleinen viihtyvyyshän tarkoittaa sitä, että onko jonoa, onko paljon saksalaisia turisteja ja tämän tämmösiä. Mutta lähdetään maistelemaan. Noniin, aamupala on nautittu. On se kaikista jännittävin pisteiden anto. Lähdetään heti kokonaispisteestä. 4/5. Kyllä ihan perus hyvä aamupala. Oli vihannekset oli tuoreita, leipä oli pehmeitä. Puuro oli oikeasti samenttisen pehmeitä, siitä pisteet. Sitten oli tää heavy-osasto, sekin oli ihan hyvä. Kahvi siitä, ehkä erityispisteet siitä kahvin mausta oli ihan hyvä. Mutta sitten se ainoa piste miinus, mikä tulee, niin se on, että kun tänne tulit sitten tietenkin siihen avaamisaikaan, niin täällä oli aivan järjetön määrä porukkaa. Sitten se ekstra piste, mistä puhuin, niin sehän on oikeastaan se, että onko jotain tuoretta sottia, esimerkiksi inkivärisottia tai tämmöistä, että hedelmiä oli, mutta mielellään tuorepuristettua mehua, niin siitä sai sen ekstra pisteen. Miten tää etenee tästä näin muissa hotelleissa? Sitten pyörän päällä. Eilen ajoin tosta ohi ja kävin tossa Nesteen pihalla kääntämässä. Nyt käydään siellä tankkaas. Mä ajattelin, että tutun näköiset jotenkin maisemat ja kaikki, mutta se oli se viime vuoden reissu, kun kumi puhkesi, niin tossa Nesteen pihalla just pysähdyin vähän sitä ihmettelen, kun tuntui takapää kovin levottomalta, niin tää oli se neste, kun kävin toteamassa, että kyllä se vähän alkaa tyhjenee ja siinä sitten monen päivän reissurasitusten sumentaman mielen kanssa totesin, että kyllä mä ainakin Tallinnaa sit ajan. Tallinnaa ajan ja laivaan halun päästä ja kyllähän sinne päästiinkin ja no se on siellä yhdellä videolla. Sitten tankkeja ja sitten tää reitti itse asiassa alkaakin ihan tosta, missähän ikinä me nyt tällä hetkellä taas ollaan tuolla, niin oikeastaan me ollaan sitten jo niinku reitillä. Ei tarvi kauhean kauas tosta enää lähteä, niin, mut ei mitään, tankataan ja lähdetään menemään. No niin, heti pääsee ajamaan. Aurinko paistaa ihan positiivista. Vähän syö ajofiilistä, jos tulee vettä ihan täysillä. Ei muuta, kun ei näe yhtään mitään. Vettä tuli eilen ainakin aika paljon, niin täällä on vähän kurasta joka paikassa, niin sen sitten näkee miten käy. Peilit vois vaihtaa vähän semmosiksi pienemmiksi, ne nyt jo yhteen puuhun otti tossa kiinni. Joo, vähän liukasta. Tuli hyvä muistutus siitä, että tuossa alkumatkasta kun ajelin, niin huomasin, että ei oikein fokus tässä ajamisessa, niin no se tuli aika nopeasti sitten muistutus siitä, että voi livetä. Eilen tuli vielä vettä niin paljon, niin tässä oli sitten pientä jumppaa, mutta ei siinä. Pyörä on
pystyssä ja kuski ei vielä ole ihan puhki. On vähän maastot tai keli on ihan sellainen, että saa taas ajella. Mut sen takia tänne tullaan, ei tänne muuten tarvitse tulla edes muuta kuin ajelemaan, niin kyllä se tästä. Ihan piruliukas. No ei pitäisi kauan mun muistaakseni tätä pätkää olla. Jaha. Siinä on mäki. Alaspäin menee aina. Vähän koittaa olla lätäkköä, joo. Onkohan täällä jotain yllätyksiä? Välillä viedään vähän erikoisempiin paikkoihin. Se vaan, täältä mä en kyllä pääse yhtään mihinkään. Nyt pitää käydä vilaseen vähän, että kannattaako lähteä vai käännäkö mä jotenkin tässä ympäri. Tuossa pitäisi mennä joku polku. Joo, menee tuolla tie, mut se menee tuo alhaalla, eli sitten ympäri tässä jotenkin. Turisalo Cliff. Korkean paikan kammoselle aivan hirvittävä paikka. Mikä siinä on? Jaha, täällä on joku muistokivi. Eikä mitään kaiteita. Hyi saatana. Keila hotelli. Joku. No, ei pitänyt pysähtyä tähän Keilan vesiputouksille, kun taisin viime vuonna käydä, mutta tulinpa nyt kuitenkin.
joku lounaspaikkakin tosta tuli vastaan. Ei kyllä ollut reitillä. Piti lähteä sooloilemaan. Koitin oikasta, mutta eipä siitä tietenkään päässyt. Mutta löytyy hyvä ruokapaikka. Sai syötyä. Siinä jo yli 3 tuntia kuitenkin ajoa ja kahvit, niin taas sai energiaa vähän lisää. Näinä päivinä pitäisi aina muistaa vaan syödä ja juoda. Varsinkin juoda, se tahtoo multa aina unohtuu. Oho, taas on liukasta. Hitaasti etenee jo matka tässäkin. En tiedä, onks mulla 100 kilsaa edes tultu ja 4 tuntia. Toki siinä on vähän jumppa taukoa oli ja muutama lyhyt kuvaustauko ja sitten toi lounastauko, mut aikaisemmilla reissuilla on todennut, että päivän keskivauhti on siellä jossain 30 kilometrin tuntinopeudessa, että 10 tunnin päivässä tiukalla setillä pääset Virossa 300 kilometriä ja se, että se on sit vielä jonkun verran raskasta. Täällä on vedetty linja ulkopuolelta, niin tässä nyt sit niin kova harjoittelu olekaan. Ellei sitten halua mennä väkisin tuohon linjalle, niin tää vähän tämmöstä. Kun tippuu persepenkkiin, niin muuttuu vielä hankalemmaksi. Pystyy vaan heti kun vaan pääsee. No, jos oli viileä, niin saa ainakin lämmöt päällä tämmöisellä pätkällä. Kyllä on vähän vetistä ollut koko päivästä. Jotenkin tuntuu tulevan eilen aika reippaasti. No niin, sehän meni hyvin. Se olikin pikkasen syvempää mitä kuvittelin. On niillä ainakin komiat lätäköt. Käsi niin ison lätäkkö
kuralätäkkö. Se olikin vähän syvempi mitä kuvittelin, niin roiskahti ihan mukavasti. Tuli persekin ihan kuraiseksi. Siinä on majakka. Dronen otin esille, mutta tuuli on niin järkyttävä, niin ei siitä mitään tullut. Jää drone-kuvat sit ottamatta. Tästä tulee. Iso-Britannia. Kuinka paljon mahtaa tulla? Jos kääntyy tonne. Ihastellaan tässä sitten. Sitten. Sammakoita. Sitten suostarikin. Ei siinä oikein saa ajaa vissiin mitenkään.
Ihan kuin olisi vettä vähän. Venäläisten pilottien hautausmaa. Kartanoa puskee. Tää on remontoitu varmaan. Ei siellä yhtään mitään olekaan. Siellä pohja näyttää olevan ihan hiekkapohja, niin se jossain kohtaa ottaa kiinni siellä. Alkaa olla taas sen verran lämmin, että saakin aukaista luukut ihan just. Yhtä uittamista näköjään.